Morjesta. Lähdetään katsomaan, miten kuha fileoidaan. Ei ehkä mikään opetusvideo, mutta video, kuka mä sen teen. Ja toivottavasti tästä on sulle jotain apua tai vinkkiä. Ei muuta kuin lähdetään tekemään. Mä oon tykännyt tosta ottaa perkuusakset, avata vatta ja siirtää suolet vähän syrjään. Sen jälkeen otetaan tuolta luottovehje J. Martini ja pistetään tuolta läpitte evien takaa. Noin. Sitten viilto selkärankaa päiteen ja sitten sen jälkeen selkärangan myötäisesti vaan file irti. Ja mitä isompi kuha, niin sitä paksummat ruodot tässä on, että siitä alkaa tökkiä vastaampia, jos joku saa isompia kaloja. Meikäläisellä ei sitä ongelmaa ole, tulee tämmösiä vähän pienempiä hyviä ruokakaloja vaan. Noin, sitten toiselle puolelle sama juttu. File irti. Noin. Tästä voi ottaa hei vielä posket. Tähän on kanssa useampi tapa. Niin kuin sanottua, tää nyt ei ole niinkään opetusvideo, vaan semmonen vinkkivideo, että ehkä tähänkin voi jollain olla parempia niksejä tähän, miten nämä posket fileoidaan, mutta tällä mä oon nämä palaset ottanut irti. Nämä on ihan hyvää syötävää noin. Niitä tarvii vaan aika monta olla ja kasa perunaa, että tulee vatta täyteen. Sitten sen jälkeen on tykännyt tosta tonne viiltää pois. Sitten kylkiruotojen päälle viilto. Ja sen jälkeen vastoitetaan kylkiruodot. Saadaan toi vattalihakin tästä talteen. Täältä sitten seuraavaksi nahka irti. Ja tässä tulee nyt pikkusen hukkaa. Mä tykkään ottaa nämä vikat pystyruodot tästä pois. Näin. Mä haluan, että se kuhafile on ruodoton, niin mä otan noin vikakki ruodot pois. Sitten täältä toinen vielä. Tehdään se viilto tonne vattaan. Sitten otetaan kylkiruotojen alta viilto. Noin, kylkiruotot lähtee aika nätisti. Ja saadaan hyödynnettyä, tosiaan saadaan toi vattapalakin tohon jäämään. Sen jälkeen taas nahka irti. Pystyruoto tosta pois. Noin. Ja toinen pala tuli siitä. Nahkat menee kuivatukseen välillä koiralle. Noin, ei se sen ihmeempää ole. Noin, sellainen oli mun tapa fileoida kuha. Tulee ainakin ruodotonta ja välillä tulee tosiaan noin posket otettua talteen. Tosi pieniä palojahan ne on, mutta tosi maukkaita, jos sulla on useampi kuha fileoitavana tai perattavana, niin ota ihmeessä talteen ja maista. Ja hyvää syötävää. Voissa kun paistaa, niin ai, aika hyvää on. Mutta ei mitään. Mä vedän vielä viimeisen kuhan fileäksi ja lähden kotiin päin. Se on moro.